Moikka! Kuten otsikosta huomaakin, niin tällä videolla mä kerron mun uudesta yhteistyökumppanista. Ja tosiaan tää VMP-auto, joka on mun uusi yhteistyökumppani, niin toimii Venäjällä, löytyy ympäri maailmaa jälleenmyyjiä, kuin myös Suomesta muutamia liikkeitä, firmoja, missä on näitä tuotteita myynnissä. Ja tällä kyseisellä videolla käydään vähän läpi, että mitä kaikkea mulle sieltä lähetettiin ja mitkä tuotteet on kyseessä. Ja mä tuun jossain vaiheessa sitten, kun mä autoon huollan ja teen kaiken näköistä, mä tuun käyttämään näitä tuotteita ja mä tuun kertoa sitten niistä vähän enemmän, että mitä se kyseinen tuote on ja mitä siitä hyötyy ja miten se toimii. Mutta tällä videolla avataan paketti. Mulle tuli tosiaan tämmönen paketti ja katsotaan mitä kaikkea tuolla sisältä oikein löytyy. Ja mä tosiaan joudun varmaan leikkaamaan näitä, kun nää on todennäköisesti englanniksi, ei oo suomeksi käännetty ja mun englanninkielen taito on aika huono, niin mä tuun varmaan tutustua sitten tuote kerrallaan ja sitten mä tuun kertoa siitä lyhyesti teille myös. Eli katsotaan tosiaan nyt, että mitä tää paketista löytyy. Täällä on ensimmäisenä tämmönen tuubi ja kuten mun englanninkielen taidolla tässä saattaa mennä hetki aina, niin tää on renkaiden hoitoaine. Sitten ylläpitää mustaa väriä, pitää kiiltävänä, suojaa rengasta halkeilulta ja suojaa lialta sekä pölyiltä. Ja katsotaan nää sitten jossain vaiheessa käytössä, että minkälaisia kokemuksia me näistä saadaan. Sitten meiltä löytyy tämmönen pullo. Näissä on kätevä tämmönen ihme tarra. Tän saa sisustaa tyyliä kiinni, pysyy pullot pystyssä, jos haluaa mukana kuljettaa. Ja tää on muovin putsaukseen sekä entisöintiin. Ja tosiaan ei jätä öljyisiä läikkiä. Hyvän tuoksunen muoviosat ulkoota sekä sisältä. Ja kojelauta esimerkiksi. Niin siihen voi tämmöstä käyttää. Sitten meiltä löytyy tämmönen tuubi. Ja tää on tosiaan venttiilien hiomatahna. Voi olla, että jossain vaiheessa tulee käyttöä, jos jonkinnäköistä konerempaa tekee. Se on hyvä olla tollaset. Sitten meillä on tämmönen pinkkituubi. Ja tää on tosiaan käsien putsausaine. Ja tää on allergisoi. Ja tosiaan putsaa sekä pehmentää ja kuori jollain määrin. Ja poistaa tosi hyvin liat. Mä aion kyllä testaa tätä jossain vaiheessa. Mä upotan mun käden johonkin öljyyn ja hiekkaa sekoitan ja sit testaan, niin mä haluan nähdä, että onks tästä mihinkään vai ei. Näitäkin on varmasti ihan kaiken näköisiä, mutta testataan. Testataan niinku äärirajoilla. Sitten löytyy tämmöset paketit. Näitä on 2 kappaletta. Tosiaan, jos jarruremontti on tulossa, niin tässä on niinku männän rasvaamiseen omaa ainetta. Sitten tuohon jarrupalojen liukupinnalle sekä liukutapeille on omaa. Että täällä on 3 pussia tämmöisessä yhden pussin sisällä. Sitten meillä on 2 pussia tämmöistä laakerirasvaa. Ja tää on tosiaan 100% vettä hylkivää. Ja mä tuun nääkin sitten kertomaan laajemmin läpi, että täällä on niinku lämpötila-asteena -40 astetta plus 120. Ja käydään sitten tarkemmin läpi nää käyttökohteet sit kun tulee niinku ajan tasaksi. Sitten meiltä löytyy toisenlaista laakerirasvaa. Ja tää on 350 asteeseen niinku käyttökohde. Tässä on vähän kuumemmat oltavat. Ja täälläkin on tosi paljon näitä kaiken näköisiä niinku kohteita lueteltuna, mutta kaikki nämä ominaisuudet. Mut tullaan nekin sitten laajemmin käymään läpi sitten, kun on noi tietyt kohteet. Mä veikkaan, että eniten noita tulee myös tuohon Bemariin sitten käytettyyn ja sitten myös tuohon Brevikseen.
Breviksessä muutenkin kyllä aika hyvässä kondiksessa kaikki, mutta katsotaan sitten se käyttökohteen mukaan, että mitä laitetaan ja mihin. Sitten meiltä löytyy tämmöstä rasvaa. Nää taitaa olla samaa, kyllä. Ja tää on tosiaan tämmöstä lisätään tonne konehuoneen puolelle moottoritilaan. Ja jos on öljy palanut, liiallinen polttoaineen kulutus, tärinää, melua konehuoneen puolelta. Ja tosiaan täällä luvataan, että palauttaa moottorin noiden kuluneiden osien pintoja lähes uuden veroiseksi, mutta näitäkin voi ihan kokemuksen mukaan sitten kertoa, ja mä en aio sitten millään tavalla kusettaa, että mä kertoa ihan täysin sillä fiiliksellä, mitä mä itse näillä koen. Ja mä oletan, että tää olisi aika kova tohon mun Kiaa, koska musta tuntuu, että se kuluttaa jonkun määrän sitä öljyä tommosissa pitkissä työajoissa ja matka-ajoissa. Niin voin siihen testaa, että vaikuttaako toi millään määrin siihen ja vähentääkö se sitä nakutusta sitten jollain määrin. Että semmoista pientä kuuluu tossa käyttöautossa. Sitten me tosiaan löytyy tämmönen pussi. Ja tää on tosiaan tonne ohjaustehostin järjestelmään. Ja tää vähentää ohjaustehostimen melua, tärinää ja poistaa niin sanotusti tiukan ohjauksen tai semmoisen raskaan osan ohjauksen. Ja sitten vähentää hydraulijärjestelmän niinku vuotoja. Ja tää on siihen nähden. Ja täällä on tosi hyvin noi ohjeet, että miten paljon laitetaan sitten mihinkin tiettyyn määrään. Niin, tai siis miten iso se järjestelmä on, niin paljon laitetaanko yksi pussi semmoiseen vai tarviiko kaksi yms semmoista. Mutta tosi tarkat ohjeet löytyy näiden suhteen ja niitä pitää myös sitten noudattaa. Sitten meillä on tämmönen pussi. Ja tosiaan tää on tonne moottoriöljy sekaa laitettavaa. Tää on vähentää moottorikulumista viisinkertaisesti. Sitten palataan öljyominaisuudet ja jotain vielä. Ja tämmönen yksi pussi menee 3-5 litraa öljyä. Ja tuollakin on sitten tarkemmin noita selitettynä. Ja tässä vaiheessa tosiaan mä laitan linkit tonne alle tietoihin. Sieltä pääsette katsomaan kyseisiä tuotteita, mitä ne tuotteet on, mihin tarkoitukseen ne on, siellä laajemmin tietoa, niin tiedätte vähän, jos kiinnostaa, totta kai. Ja kuten nyt mä käyn siis tällä vähän niin kuin nopeammin läpi, mä en ole kauheasti itse tutustunut näihin tuotteisiin vielä, mutta mä tuun tutustumaan siis tässä ajan kanssa. Ja siinä sitten tullaan käymään paljon laajemmin läpi ja kertoo siitä kyseisestä tuotteesta, kun mä sitä käytän. Ja sitten meillä on pari pulloa tämmöistä tököttiä. Ja tätäkin tosiaan laitetaan tuonne konehuoneen puolelle ja entisöi noita kulutuspintoja. Ja täällä on selkeät käyttöohjeet myös, että mitä tämmöistä käytetään ja niinku, onko se laitetaan öljy sekaan ja valutetaan öljy pois, esimerkiksi tällaista. Mutta joo. Sitten meillä on kaiken näköisiä tämmöisiä pieniä, katsotaas täältä tämmöistä. Tässä on Google-kääntäjä. Joo, eli tämmönen tuote kyseessä. Ja näitä kaksi tämmöistä purkkia mulla tällaisella nopealla kääntämisellä, niin suojaa ja palauttaa, vähentää öljyn polttoa ja polttoaineen kulutusta ja melua ja värähtelyä. Mä en muista, oliko tää nyt tonne niin kuin polttoaineen sekaa vai ihan konehuoneen puolelle. Mutta mun pitäisi myös itse näihin siis perehtyä paljon paremmin. Ja mä tuun sitten, mä oon varmaan sanonut tässä 100 kertaa tässä videon aikana, mutta mä tuun perehtyä näihin paremmin. Että älkää tuomitko vielä mua. Ja joo, siinä oli ne purkit. Sitten meillä on tosiaan täällä tämmöiset purkit. Ja tää on tohon automaattivaihteistoon ja myös tohon ohjaustehosten järjestelmää. Ja tää tosiaan kans
on tarkoitettu palauttamiseen ja suojaamiseen kulutukselta. Ja nimenomaan, jos laatikko esimerkiksi pitää kovaa ääntä, niin tämmöistä suositellaan käyttämään siihen. Sitten meillä on viimeisimpänä tämän näköistä ainetta. Ja tähän tosiaan tuohon manuaalivaihteistoon. Ja tämän vähentää melua siellä laatikon puolella, pidentää vaihteiston elinikää. Ja sitten saako niinku parempaa tuntuvuutta siihen niinku vaihteen vaihtoon, eli sitä tuntumaa siihen. Mutta nyt nämä tuotteet on käyty tälleen lyhyesti läpi ja toivottavasti näistä on jotain selkoa. Eli tosiaan tosi paljon eri vaihtoehtoja on tonne niinku mekaanisiin osiin, eli auton huoltamiseen, vaihteiston, moottorin, kaikkien näiden huoltamiseen liittyen noita aineita. Ja tosiaan kannattaa käydä tutustumassa kyseisiin tuotteisiin tarkemmin, mitä hyötyä niistä on, ja ehdottomasti laittakaa kans kokeiluun, ja mä laitan kokeiluun, ja toivottavasti saadaan näistä jonkinnäköistä hyötyä niin kuin itse noihin hommiin, ja ei siinä sen kummosempaa. Mä tuun testaan näitä ja katsotaan, mistä aloitetaan, mikä meillä on seuraavana tossa niin sanotusti työn alla. Ja mä kiitän tosi paljon VMP-autoa tästä. Ja mä tosiaan linkkaan tonne alas linkit, mitä kautta pääsee tutustumaan. Mä laitan Suomen jälleen myyjän siihen ja sitten ton Venäjän puoleisen nettisivun, niin siellä paljon laajemmin. Jos toi englannin kieli taittuu hyvin. Mutta kiitos, kun jaksit katsoa tämän videon, ja me palataan taas seuraavalla videolla ja katsotaan, mitä sitten tehdään. Mutta se on tällä kertaa, moikka!